Moi, mun nimi on Tomi Harel. Toimin FMA Combatives Finland Suomen pääohjaajana. FMA Combatives Finland on pääorganisaatio 4 filippiiniläiselle kamppailu- ja itsepuolustuslajille. Ja se on pääorganisaatio siksi, että me edustaa näitä kaikkia 4 lajia Filippiineille. Meillä on siellä lajeilla omat suurmestarit ja sen takia meillä on täällä tämmöinen pääjärjestön nimi. Mitä eroavaisuuksia meidän lajeilla on? Kompatanissa harjoitellaan tosi laajasti kaikki itsepuolustus- ja kamppailulajin aspekteja. Meillä on harjoitellaan paljon kepeillä, mikä kuuluu näihin filippiiniläisiin kamppailulajeihin. Harjoitellaan 1 kepillä ja välillä 2. Me harjoitellaan veitsitekniikoita sekä toimimista veitsellä että veitstä vastaan, veitsi vastaan veitsi ja niin edelleen. Meillä on myöskin potku- ja lyöntitekniikat, itsepuolustustekniikat ilman aseita ja se osuus meillä kutsutaan mano-manoksi. Eli kun me opetaan täällä Lohjalla, meillä on 2 kertaa viikossa kompatan harjoitukset ja sitten meillä on kerran viikossa vielä sunnuntaisin, meillä on mano-mano-harjoitukset ja mano-mano on yksi osio kompatania. Eli meillä on 2 viikkotuntia, missä harjoitellaan käytännössä asetekniikkaa ja sitten sunnuntaisin aina meillä on aseetona. Mano-mano-tunti, mikä on tosiaankin on osa kompatan tätä meidän tekniikkaa ohjelmaa. Sitten meillä on Kalis Illustrisimo. Kalis Illustrisimossa harjoitellaan meillä vain ainoastaan pitkäteräase ja lyhytteräase. Ja Kalis Illustrisimo harjoittelu tukee erittäin hyvin kompatan harjoittelua, eli ne menee hienosti rintarinnan vierekkäin. Eli meillä, kun tulee harjoittelemaan meidän kanssa, niin voi samoilla maksuilla voi harrastaa kaikkia näitä. Meillä on 5 tuntia viikossa, 5,5 tunnin settiä viikossa. Eli meillä on maanantaisia ja keskiviikkoisia kompatania, tiistaisia ja torstaisia harjoitellaan Kalis Illustrisimoa ja sunnuntaisia on mano-manoa. Ja kaikki tukee toinen toisiinsa. Jos sä oot kiinnostunut meidän lajeista, tervetuloa tutustumaan. Me opetetaan täällä Lohjan itsepuolustuskoulun tiloissa Maksioitia 11. Ja meillä saa aina tutustua rauhassa, eli ei tarvitse heti maksaa missään nimessä mitään, vaan että tuu kattoo tän, tuu reenailee, katsellaan muutama harjoitus, sitten tietää tykkääkö sä tästä ja sitten mietitään sen jälkeen sit esimerkiksi maksuja ja niin edelleen. Mä toivotan lämpimästi kaikki tervetulleeksi ja tulkaa tutustumaan. Lohjalle ei ole muuta filippiiniläistä kamppailulajia ja on varmaan hivenen outo alus, varsinkin tuolla jos katsotte mainoksia tai katsotte videoita. Parhaiten tutustutte meidän lajiin, kun tuutte tämän paikan päällä, tuutte juttelemaan meidän kanssa. Näette millaisia me ollaan ihmisiä, me opettajat täällä ja näette millainen meidän laji on. Sitä kautta päästään niin aloittaa. Takuu varmasti saattaa meidän koululta hyviä ystäviä. Täällä tulee hiki, täällä tulee hyvä mieli ja lähdet onnellisena aina harjoituksesta pois. Nähdään taas salilla. Moi!